Hyppitään reikille, Jussi Johan Alanen musa. Jääpä sitten. Skrabadava. Äijä laapa laamatana. Heitä setti sille kääntämään mä tänä. Kääntämään tänä. Heitä setti lämä. Ei sitten heitä siitä setti kuuluu. En mä siitä sano mitä sano mulle. En mä tiedä mutta täältä asti tullu. Kantaa se säke, reppusäket sulla. En mä tiedä mitä kantaa sitä pulloa. Mehupulloa, mä sanon sitä mulla. En mä tiedä mitä sano sitä sulla. Mä kannan sitä setin ja tälle sitä tulloo. En mä tiedä mutta söikö se puuro. En mä tiedä mutta tuli sade kuuro. En mä tiedä mutta kuuro tuli sade. En mä tiedä mutta tässä tuli talle. En mä tiedä mutta astelee se vaate, älä haate mä naate. Minkä naatti? Meikä naatti, meikä ihan naatti. Täällä on tullut täältä vaavi. En mä tiedä mutta vasta rannan kiiski. Jeesus kantaa munkaan risti. Retkellä niinku misti. En mä tiedä miksi niinku jalka poikki kisti. Listi itteensä taas. Auton alle jäi misti. Jeesus otti vastaan, tälle ei tullu hitsi. Tuli ikävä ja heti pikku visti. En mä tiedä mutta se ei Sissi, pissi, mitä sitsi? Mitä hitsi? Mitä kiitsi maisi? Varjuma romariva raisi. Riisi, puuro, alakaisi. En mä tiedä mutta tulla sille saisi. En mä tiedä muusta, millä maisi. Vai se mä siia kaapat tikka manna neija. Vai se mä tiedä raava tulla raava leija. Jeesus kantaa säkeet, Jeesus tekee tälleen. Jeesus lentää, Jeesus nähnyt säikee. Jeesus antoi värit kaikki ne räikeet. Jeesus tullut tänne, nythän sen näitte. En mä tiedä, mutta ylittää se läikkee. Jeesus antaa elävää vettä, tullut tänne. Antaa pulputa, tullut taas. Jeesus vastaa, antaa mulle surra taas. Kyyneleet, ne valuu. Ilman Jeesusta ei ois minkäänlaista apua. En mä pysty itkeä, jos Jeesus ei sitä suo. Mulla on pimeä puo, en mä pitkä aikaa itkenyt mä tuo. Tullut niitä hetki, Jeesus antoi itkut, Jeesus antoi mulle elämänsä retki. Jeesus tullut joka hetki, Jeesus kantoi listi, Jeesus kantoi retki, Jeesus kantoi listi mut melki. Mutta antoi armo silmissään ja Suomaan sinne meillähän mentiin. En mä tiedä mutta kurja juoksi kenkiin. En mä tiedä mutta se oli siellä lenkiin. En mä tiedä minne me mentiin. Mutta Jeesus tuli vastaan lenkiin. En mä tiedä miksi mä yksin menisi. Jeesus kantaa heviä, kantoi niinku Kevini. En mä tiedä mut se meini, maiseisi. Jeesus tuli reitille. Jeesus tuli kahdet seinät niinku meikil. Jeesus tuli vastaan niinku Makki teinil. En mä tiedä mitä sanois sulle heini. Ei mitä leili, laava, alateili. En mä tiedä, mutta särkyykö se leili? Ei, jos se Jeesus tekee valmiiksi meili. En mä tiedä, mitä pikku teili. Skräväli ku pauku, en mä tiedä seisi. Jeesus kantaa mua, silloin kuolin mä teini. Siinä mä oon karjokuoro keivi. Joku sanoo, että kiltti kuin mikä. Sydämessä hautoo kaikkea paha kuin minä. Mutta silti ulkopäin näyttää hyvältä siinä. En mä tiedä, miksi mä kaikilla ollut niinä. En mä tiedä, miksi se piirtää. Välin sulku onkalossa missä miiää. Teininä on raju onkalossa piirtää. En mä tiedä miksi iloiseen en mä mennyt siirtää. Vaan kaikille riittää. Sen verran kun pystyy kantaa. Jeesus se antaa, Jeesus sen kantaa. Loppuun asti tullut vastaan taas rantaa. Kun mä olin teini, mä heitin pikku teili. Heitin femma ja heiji. Moikat rakkautta suo. Välillä mä vihasin pimeällä puolella. En mä ollut lähellä muuta kun mä kuol. En mä tiedä mitä sano sulle tarinoita. Kanta sieltä syvemmältä sieltä syvältä suolta. Tullut mä tuolta kun mä olin teini. Heitin pikku teili, heitin femma, rakkautta heiliin. En mä tiedä miksi se ollut kaikille seiniin. Välillä olin seinä. Mutta se Jeesus sen läpi voi mennä. Vaikka oon mä muurimäki, aikamoinen muuri, aikamoinen väki. Voima ja juoma, mitä se nyt näki? En mä tiedä, mutta seinästä tullut läpi. Jeesus murti mut, tullut säki. En mä tiedä, mitä Jeesus mussa näki. Mut se teki mut sen,
mitä mä nyt oon. En mä sitä ilman mitä mä ois ollutkaan joo. Olin vaan seinä, olin vaan muuri, olin vaan mäki ku keinä. Suussa pikku heinä. En mä tiedä miksi palaa niinku beibäs. En mä tiedä mitä sanoo sulle leidäs. En mä tiedä missä mennään missä meimäs. En mä tiedä mutta Jeesus läpi seinästä. Miksi mä vihasin? Oli raju kaveri, miksi pilasin? En mä tiedä miksi ivasin. Sileesti pöydän mä sivasin. En mä tiedä miksi meitä tipatin. En mä hipatin, mä kipatin, mä sipatin. Ripa tapa tartumaan rattiin. Kännissä aiemmin niitä vaan sattii. En mä tiedä miksi meinkin söi niitä tattii. En mä tiedä miksi höpö heinä se hatti. Vattii. Kato sitä katti. Onkalos talli kissa paina rattii töötää. Mitä se nyt löytää? Jeesuksen täältä mennään. Jeesus tuli mut löytää, mä löysin Jeesuksen. Jeesus veti puoliin, mä tulin, mä unohdin tellukseen.